Psalmissa 121 sanotaan näin. Minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä minulle tulee apu. Apu minulle tulee Herralta, taivaan ja maan luojalta. Psalmin kirjoittaja oli kenties siellä alhaalla laaksossa ja hän näkee edessänsä suuret, mahtavat, ehkä vaikeakulkuiset vuoret. Ja hän oli elämässään todennäköisesti tilanteessa, missä hän tarvitsi apua johonkin elämänsä asiaan, tilanteeseen tai kysymykseen. Ja hän katselee noita vuoria ja hän nostaa silmänsä kohden niitä ja kyselee, mistä minulle tulee apu. Ja hän ymmärtää katsellessaan noita vuoria, että noidenkin vuorien yläpuolella on taivas, on Jumala. On Jumala, joka on luonut taivaan ja maan. Ja hän ymmärtää, että Jumala on myös minun elämäni asioiden ja tilanteiden yläpuolella. Samoin on sinunkin elämässäsi, niiden asioiden ja tilanteiden edessä, jossa sinä seisot ehkä siellä sinun elämäsi laaksossa, sen vuoren edessä, joka ehkä näyttää tänä päivänä mahdottomalta ylittää. Sinäkin saat tietää, sinulla on Jumala, joka on luonut taivaan ja maan, joka on luonut vuoretkin. Eikö hän olisi sinun elämäsi asioiden ja tilanteiden yläpuolella? Siihen sinäkin saat luottaa ja turvata.